Mäpä tuun kans. Niin meinaatko tehdä sillä tavalla, että eka tota... jos venaat, oota venaat, mä tuun kans. Niin tota... tehdään sillä tavalla, että eka mennään tekemään sitä sinne baseen ja sitten... Täällä lentää hyttynennä! Kaks! Ai siellä paikka, heti siinä spawnissa vai? Mä vaan, mut mä räjähin, mut vaan satottiin, spawnissa oli kaks hyttystä. Jaha. Aika siinä. Okei. Okay. Mä löysin taas tumpi. No onneksi mä nyt kuolin tuohon vittu teleporterin viereen, et ei siinä. No niin mä menkö takaisin, toivottavasti ei oo hyttysiä taas vastassa. Mä jään ikuiseen deathloopiin tähän, jos niitä pörrää tässä vieläkin. Ne on tuolla pörrää, vittu. No oota, mä tuun heroiksi saveille. Mä haluun mukaan kamat. Jos tää ei onnistu, niin sit me jäädään ikuiseen deathloopiin molemmat, mutta... No, se niin ikuiseen, että me saadaan tapettuun. No, mulla on 25 helaa. Pääsitkö sä elävänä pois? Joo, mä oon täällä takas täällä, tota... Täällä, missä säkin oot, ja mulla on kamat päällä kyllä. Mut mulla on HP:tä ihan vitun vähän. No niin, nyt mulla on vitusti HP:t. Mihin mulla ne on meni? Niin lähellä tota plainsia, että toi alkaa ole aika... Tää on kyllä vitun vamman. Ne vaan legit pörräs ja tuli ja pisti mut paskaks. Joo. No kertaan tästä mahdollisimman kaukaa tota plains. Mä kuolin tosa jossain vähän vasemmalla päin. Silloin aikaisemmin. Niin hyttyselle vai? No niin. Joo. Ja täällä on joku isompikin rakennelma jo valmiiksi näköjään. Katos. Mitä vittu toi on iso? Onko siellä hyvää loottia? Wait, what? Miks tää on näin iso? Joo. Täällä on draugereita. Wow, täällä on jengi. No mennekin vittuu. Draugereita on sitten swamp monsoja, jotka kannattaa vähän varoa. Joo, mä ammun niitä povil. En mä tee näihin oikein... täällä on iso eelis! Varoitet kuoli. Mä muuten kylläkin kuoli ihan kohta täällä. Oh! Stamina! Tässä on Draugr eliitti. Herran jumala. Varas on perässä sitä äijä. Joo, mä huomaan. Mä yritän vaan kerää stamina. Sipasin spawnas toinen eliitti. Voi vittu, se on kahden tähän eliitti. Herran jumala, saanko me tätä tapettua vittu koskaan? Voi vittu, se teki damakea. Juoks! Au. Ei mulla olekaan staminaa. Wait, what? Lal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 
helvetti, herran jumala. Entrails. Mitä näitä entraileja? Oliks ne sitä makkaraa? Siis neillä pysyy tässä makkaraa. Aa, aivan. No niin, I'm back. Sori, kesti vähän. Meillä on rampa ihan järkyttävää vittu grindi menossa täällä. No jep. Mitä te teet? Me löydettiin tämmönen vittu hylätty navetta, tai siis tämmönen vittu farmi, jossa on täynnä vittu draugere spawnereita, tää vittu paikka. Aa, mäpä soin näin. Me just saatiin tapettua nää kaikki, mut herran jumala. Noni, slip. Me ollaan nukkumassa. Yes, pikku hetki. Varmaan tosi hyvä nukkua tämmöisessä draugerissa. Saatana slaughterhouseissa, missä on ollut niinku vitusti jotain epäkuolleita. Joista on ollut vitu kolme draugernestiä täällä vitu pulatossa ja me nukutaan täällä saatana. No mä näin vissiin unta. Tyytyväisin mieli. Varaks me vaan korjaa tää lato käyttää hyödyksi? Comfort 9, jaa. Jaa, vissi oli aika mukava yö. No siis voidaan me periaatteessa käyttää tätä, mutta en mä tii haluunko mä. No joo. Ois se siis toki efficient, mutta... No katsotaas. Mä haluan testaa, että mitä, pääseekö tonne päin menemään? Onks toi Plainsia vai onks toi Meadowsia, mikä tossa on? Niin ja tässä on joku opening. Tässä on tämmönen, ja sitten kato, tuolla on suo. Niinpä onkin joo. Tuolla on Plains, ja sit tuolla meidän takanapäin käytännössä on Black Forest. Tässä on niinku joka ikinen bio, mitä sä siis tästä, vieressä. Joo, tähän on aika kiva tehdä. No mä voisin alkaa hakkaa puuta ja... alkaa koittaa tehdä jotain. Joo. We'll be right back.
goblineita! Oh my god, tommonen... Joo. Ei, oota, we can win. Oi! Joo! Try me, bitch. Siis oli saatana polven korkun. Koko mun näyttö vittu tärähti ihan vitusti. Ai. Töräng. Tappakaa se, lopettakaa se, pelää. Avaa mun Miika vahingossa sua, sori. Se meni mun blogiin läpi! Ei noin vittu kilvet auta noita vastaan mitään. Se vaan vittu kipittää, sillä tulee haast. Mä no toi vittu tuolle, mikä vittu tuo nimi oli, eli kipit. The forest is moving! Oikeesti. Okei, okay, rampe teleportti. Ei, no, battle! Battle, noob! Okei, okay, no, no vaan, no mä grailing. Mä oot, jos sieltä tulee saatana niitä oikee koblineita, niin... Nova Great Warfare. Jos sä juokset taistelua karkoon, niin et sä pääse ikinä vittu Valhalla. Jätät johonkin Helheimiin, niinku joku vitu hintit. Ja mulle tuli Forest is Moving kans, kun mä tuun portaalilla. Varo Mika, siinä on... Ui, mä yritän suojella sua. Hello guys! Mika, be protect! Protect! Let me get my stuff! I have my stuff, let me fucking put my... Kiitos Jeesus, niitä koplineita ei tullut tässä. Let me put my clothes on. Aa, brutti! Jaha, menkää... Ai? Tää stackeraa toi... Mulla on kyllä kaks... Mulla on 25 HP, mut tota... Ei se varmaan haitto. Mulla on 140 HP tällä hetkellä. Mulla on vähän kökkö HP tilanne, mutta... Homo. Lopettiko Forestit muuvaamisensa? Forest rests again. Anna Maggar. Tuolla on... Deers. Okei, mä annan Maggar. Oh, kattokaa suoraan eteenpäin, Me ollaan in dangerous zones, hyvät herrat. Missä on suoraan eteenpäin? Suo... Käteni osoittavaa suuntaan. Mikä siellä on? Ah, oh, sieltä on mammutti. Onko the mammutti siellä? Niitä. Oh my god. Anna sitä vittu makkaraa. Makkaraa. Bratwurst. Thank you, my friend. Let me eat. Me vittu, me katsotaan tää poveilla, eikö jää? Mutta kuinka nopeita? Ei siellä onko koplineita ihan vittuna tuolla rannassa kanssa. Mä uskaltaisin olla, että täällä tulee aika nopea. Mä haluaisin tietenkin koittaa tappaa yhden, mutta mä haluan rekinetä mun HP. Jos me ammutaan yhtä niitä poveilla, niin akrotaanko me vaan se ja saadaanko me se kaitattua vaan poveilla? No musta tuntuu, että tulee kaikki meidän päälle, jos me kai ammutaan yhtä. Tapetaan tuomikaan joutunut tuosta joukosta glitsatuksi. It is the circle of life. Joutunut joukosta glitsatuksi. Kävi luola ihmisekin heikoimman mammutin kimppuun, niin otetaan me tuo, joka noukilippaa tuolla kivessä. Mä menen backsteppäämään yhden, mä vansottaa. Okei, okay, mä kahton. Mä katon kans. Okay. Siinä on koplini edes vähän niinku. Onks siinä koplinikin? Se on oikee koplini vai vitun Great Warfi? Noi. Koplini, siellä koplini. Hän vielä tuolla vasemmalla jo. Loks, ne on lokseja. Loks. I will shoot one with my bow. Antakas IP. Sä voit vaan, jos on Steam-kaveri, sä voit jonna. Ajo niin tottakai, ton Steam. I shot one. Tulee se päin. Oota. Kyllä ne kovin lähti, tulee yksi meitä päin. Se yksi tulee ja se otti aika paljon devakea, se ottaa aika paljon devakea povista. Mun lähti että kavereina. No jos venaat vähän aikaa, kun meillä on täällä tämmönen pieni situaatio ATM. Saataisko se yksi? Nyt me saadaan tää yksi erotettua muista. Tulee mua päin. Se on agronnut. Ei oo. On siinä pullon huutomärki päällä, niin se meinaat saa. Joo, mutta kun mä ihan kumminkin käytän aika passiivisia noin loppujen lopuksi tästä kapua. Se vaihtui se vähäksi aikaa tossa äsken. Jos teillä on aikaa, niin tossa on sitten kaverikoodi tässä näin, niin laittakaa... Joo, kyllä se mä tää fightti on loppu. Nää on kaikki tyli puolilla HP:llä näissä, kun mä vaan ammutun jokaista vuorotelle. Eikä ole Fire-arroveita, kun nää on tämmösiä villasia, niin ne no, varmasti tekee halua. Ei oo, kyllä Fire. Ei mulla saa Food-arroveita enää paljon paskaakaan. Mulla on 35 arrovia vielä. Mitähän nää droppaa? Uskoisin, että aika mukava. Hei, nyt se... Hei, akrokoplin. Jostain takas päin. Otetaan kauemmas, tapetaan se ja sitten... mä voisin koittaa ottaa tästä näin. On silloin aika iso klubi, kenen se tuo aika menasin. Hei, tuukse. Onks se siinä? Oh. Ei siinä paljon HP:tä, mut vittu se tekee damagea. Miltä tuntuu tulla siinä satuks vittu vammanena? Vittikö stamina? Mä en näkitinkin nää sitä ees, no niin. No niin, kiitos Jeesus. That's how we deal with fooling. Loppuu nuolle kesken, mä mitään tänne kevisään. Pitäis mennä nukkuu.
Ei craftata nolla, meillä oli ne loksit oli niin lopeilla, että okay. Me voitais melkein tappaa. Tai se. Tuna on tyhmiä. Mitä jos nää joni aggressiivisia, tätä niinku... Siis, kyllä no näyttää siltä, että nuo kyllä tekee damagea, se pääsee lähelle. Mutta mä en usko, että ne on silleen luonnolta aggressiivisia, ellei niitä akkoa riittää. Mä en ainakaan riskeerä näytä lähellä kävelemistä, kun ne on aggro. Musta tuntuu, että siinä käy... Siis kyllä ne meidät vansottaa, mutta musta tuntuu, että ne on muuten aika passiivisia, mutta nyt kun me satuttiin tälleen, että tultiin vaan vittuilemaan. Niin. Ei, toi yksi kuolee. Se on Gigalovi. Se kuolee. Okei, okay, nice. Tavetaan muut. Tuossa on vaan varsin lähellä! Okei. Okei, 76! Ei, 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 se purasu teki äsken 30 muhun. Aijaa. Mä oon hiilannut senkin jo. Mä mietin, kun se teki 70 kiveen tossa äsken, että... Mitä nää droppaa? Lock spelled. Locks rook, locks meat, wow. Onks se... Näillä on niin tuokin on gigalovi tää. Joo, ne on kaikki, niitä on katsottu ihan vituu kauan täällä. Ja tää yksi vielä täällä, se on melkein fulli. Tää on aggressiivinen vaan, jos mä käyn niitten kimppuun. No nyt, okay, nyt vissi iivarotti vähän, op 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 op. Oi, vansottas! kuulit sitä? No joo, se vansottas mut. Miika kuoli. Mulla oli legiita kuin 100 HP. Miika is dead fellas. God damn it, once again. Kuvaan tota noin, hei se on yksin. Mästä kun me ollaan kuoltu vittu tänään? Mä oon kuollut ihan vitun monesti. Mä oon kuollut kerran tänään tässä maailmassa. Mä oon kuollut varmaan vittu 4 tai 5 kertaa. Yhteensä mä oon kuollut varmaan 10 kertaa. Oh, vitun monella on vaan fullingia, perännytään. Okei, nyt juostaa vittuun. Tuutteko te tänne nukutaan yö ja sit mennään takas? Eihän ne akronnu meitä. Vai tuutte sitten ranchille? Mä tuun ranchille nukkumaan. Joo, mennään nukkumaan, mä kerään sitten mun tavarat. Joo, mennään vaan. Noniin, base building time. Haluatko me tappaa Elderia? Se meinaa sitä, että me unohdetaan Black Forest toistaiseksi, mennään vittu Swampiin seuraavaksi. Mä nautin tästä nykyisestä tilanteesta ihan tarpeeksi. Totta vitus me halutaan tappaa Elderia. Mikä takia? No niin, näin sitä mennään. Joo. Joo. Ootatte kattonut sitä Elderistä mitään? Ei mä tiedän, mä tiedän sitä kaiveruksesta, se on aika pitkä dude. Joo, mäkin nähän sitä kaiveruksesta, mä oon nähnyt, että se on aika pitkä äijä vissiin, mutta tota... Ei Elderistä. No, onks sulla se spawnin juttu mukana? Oh my fucking god! Meillä on niitä ancient seedejä mukana. No pfff, backing go. Mä olisin miettiä, että pitäisikö se olla varmaan spawnaakaan se bossi jollakin. No ottakaa, mulla on niitä, mä käyn hakemassa ne ranchilta. Voi saatana Allot, antakaa meille vähän vauhtia, kiitos. Tuuli vedä meidät pienelle vauhtiin tästä näin. No niin, nyt lähdettiin liikkeelle, no niin. Sit menhän. Mäpäs merkkaan laivan karttaa nopee. Ei se väärin oo. Okei, tää on joku tämmönen... okei. Tääpä näyttää kivalta. Hei, ota, mä haluan lukea tuon runeston. Mäkin haluan. Luetaan. Burn there young. Kiva. Oh god. Okei, oota te ready. No siis, as ready as I fucking be. Niin, niin ready kuin vaan ihminen voi olla, en mä tiedä. Koetaan vähän kuumottaa, mutta let's mennä. Oh my god. Oh my god. Vittu. Mihin se tulee? Se tulee tuohon ihan lähelle kai, siihen tuohon liikin viereen. Very see. The Elder has awoken. Uhaha! Jaa! Oh my god. Se ottaa aika vähän damagea. Mitäs liikkeet sulla on? Fire-arvit ois ollu ehkä ihan hyviä tähän. Wow! Okei, se lyö mua tol...
Okei, okay, tuo osuu muhun, eikä se tehnyt paljon mitään damagea ton juuri isku. Ah, nyt sitä noa maasta nousee toi. Holy shit! Ah, toi on tommosii... niinku... Vittu, miten tiisti hyökkäys. Vittu, mulla lagaa. Ai! Nyt ei mitään vittu fillerpopia hyökkää meidän päälle, kun me fightataan, niin tää on all good. Musta tuntuu, että firearvit on ihan kovaa sen. Joo, ne vois olla. Kyllähän tää ainakin menee alas. Joo, tää nyt kestää vähän aika. En mä tiedä, vittu tuo siisti hyökkäys tuo, minkä se tekee. Ruutteja. Mennä vaan pois sieltä, missä niitä ruutteja onko. Ne despawnas, kun se teki tuon hyökkäyksen, niin ne aiemmat despawnas ja ruutit, mikä se spawnas. Ai. Sattuuko se? No siis, vähän jos jää useampaan kiinni. Ei mitenkään kauheasti, onneksi. Se on kohta puolet HP. Uskaltaisko tätä mennä meleettämään? Uskaltais, sillä on yksi AOE meleeattäkin, minkä mä oon nähnyt. Se oli aika pieni splässä ja tosi hidas. Tekeeköhän tähän minkälainen oppapoa melee damage niitä? No niihin puihin tekee se piercing kautta slashing, niin mä uskon sama. No mulla on bluntti, mulla ei hirveesti varmaan kannata mennä sitä meleettä. Saattaa olla. Mitä se nyt teki? Great Warf Brute. Tää sama. Ai. Okei, mä vittu mä jään kiinni tuohon pahasti. Okei, tuli Bruteen iska. Tuo samaani hiilaa sitä. Tuo samaani pitäis saa vittu hengiltä. Okei, se ei osunut muhun tolla. En uudestaan sitä tee. Mä kuoli. Joo, mä jäädin kyllä saadaan tää. Tää vittu se, jos se pahasti kyllä sai mut tota tohon kiinni. Tai niinku, tai sillä tulee niitä nyt niin paljon tuossa kerralla. Aa, oh, joo, niin tuleekin muuten. Ihan just. Mä oon tää nukkumus hahvaa, mitä lukkuu sinne. Solovi, kuole saatana. Aaaaaa! Jäi! Kuole, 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 näissä. Ouu, nää on hyvä ranta, vitu. Edi automaa. Missä sä oot? Vittu, kato! Kai me saatiin Swamp Key. Saa Swamp Key, okei. Okay. Elder Trophy. Tapetaan nää Great Warfit tätä Miika, kun mä te lähetään takas. Mä oon ihan vittuun loveilla. Mä kaitan näitä vähän kauempaa. Joo, mä saan jokaiselle Swamp Key. Partly covered in caked mud, it smells foetid. Huh. Joo, mä saan kaikki tästä mukaan. Nice, giga good. Let's go back. Niin joo, meidän pitää mennä offeroimaan tää Elder Trophy tuonne Sacrificial Stoneille. Joo, se on seuraava juttu. Day 53. The dawn of day 53. The Elder is now gone. Kesti koko yö tuo fightia vähän kauemmin. Mä menin kivelle istuun tähän reunalle, tää animaatio mukaan vähän. Hauskasti. Hello, friends. Hello, hee. Mitä on vittua? Ojas, tarvitte ruokaa. Tää on ihan vitu fucked. Mennäänkö me nyt käymään siellä Sacrifice Stoneen? Joo, mennään. Mitä sä kuolet? Okei. Boareille! Apuolet on kaks! Boareille. Boareille. Me just tapettiin vanha jumala ja sä kuulet täällä vitu jollekin sijoille. Mulla ei! Ei! Herra jumala. Noniin, tapettu vanha homo. Mitä sit saa? No niin, elikkä en oo vielä laittanut, kattokaa mikä meillä on seuraavaksi vastas. Iso. Meillä on se vittu lima, iso lima. Iso mölli. Tää on selvästi joku, tää on lohikäärme ja sitten täällä on jotain vähän creepy. Tuo näyttää vähän vaimalta. Mä jättiläinen tai jotain muuta vastaavaa. Oisko se joku iso luuranko? Boys, I need food. Varmaan, ainakin joku kruunu silloin päässä kanssa. Faster wood cutting. Oh. Okei, no tuo on itseasiassa ihan kätsy silti loppujen lopuksi. Niin minkä te tapootte ees? Elder. Vanha jumala. Nice. Riide. Tuo on ihan kätevä voima. Koitetaanpa. Eiku, oota activated, ootapa. Voiko sitä swappaa jostain? Noita abilityy. Ei vaan se valitset varmaan sen, minkä sä haluat. Activate, joo niinpä onkin. Ootapa, no nyt mulla on nyt tossa 18 minuutin cooldown tuossa Elderissä. Mä otan vaan saman tien tuon Ektori itselleni. Mä tsekkaan tätä food cutting. Tätä Elder tuntuu vähän turhalta kyllä. Joo,
Miika tuhoaa puita täällä. No siis koko metsä kaatui! No, no joo, ne on takaki kauseelles kyllä TP. Mitä vittu, kato nyt saatana! Siinä kaatuu koko vittu mettä. Täällä, tää näkyy jotain prosentuaalisesti. Wait, what the fuck? Missä mut oli mes... Holy shit, what the fuck? Where metsä go? Mitä vittu, what? 35 damage puu, no joo. Aika meh kyllä. Okei, okay, katsotaas. Kyllä ei... Silleen jos haluaa rakentaa, niin se on tosi hyvä. No joo, mä menen tekemään researchia rantsille, että mikä on meidän seuraava se goal. Se pitäis tulla niinku aina täältä vaihtahan se itu. Se on swampi, mennään tutkimaan swampia. Kai se on pakko mennä swampille, no, sit se on kyllä vähän enää tiedustella, niin kun me vaan lähetään sinne blindin. Joo, mut en mä tiedä. Kattaa varmaan etsiä joku sattama paikka siitä niinku semmoselta reunalta, että siitä ei oo kauheesti niitä mopeja, kun me mennään sinne. Kukaan sielläkin kanssa jotain tommosia dungeoneita, mihin tarvii ton avaimen tai jotain. Todennäköisesti. Is used to unlock the sunken crypts inside the swamp. It can be used unlimited amounts of times. No niin, eli se on krypta, se eli se semmonen. Sunken crypts are a dark and gloomy dungeon located in the swamp and unlocked by the swamp key dropped by the elder. These crypts are composed of multiple rooms separated by moody scrap piles which can be mined with at least a antler pickaxe for scrap iron. Okei. Okay. Alright. Certain rooms also have the chance to contain chest body piles and or a runestone which shows the location of the next boss, the bone mass. Hehehe, okei. Okay. That sounds nice. Se on se seuraava bossi. Joo. Bone mass. Give me iron, O smelter. Tässä mä blacksmith-hommia teen noin. Pyörähtää tuolta suoraan sun syliin. Koalitkin imeytyy sun persräjän kautta tuosta sun takaa. Joo, no niin, eikä se ole minun osalta tässä.